Moi, tervetuloa Minna. Kiitos. Tähän podcastin 3. osioon. Kiitos. Haluaisitko aloittaa sillä, että kerrot vähän, että kuka sä oot? Ja meillähän on teemana siis työssä jaksaminen. Ja sen tiimoilta tässä ollaan. Niin mua toki kiinnostaisi, että miltä näkökannalla sä myös lähettää asiaa. Mutta kerro ihan eka, että kuka sä oot ja mitä sä teet työksessä. Joo, mä oon siis Minna Halinen ja mä oon niin kuin tavallaan vanhan liiton päivystyslääkäri, eli henkeen ja veren päivystyslääkäri, mutta mä en ole akuuttilääkäri. Joo. Ja osittain tää tarina varmaan, mitä tästä tulee, niin kertoo, että miksi, mutta mä oon yleislääketieteen erikoislääkäri. Joo. Ja sitten mä oon myös kouluttaja ja potilasturvallisuusasiantuntija. Joo. Ja tällä hetkellä mun työnkuva on sellaista, se rakentuu eri palikoista, noita kaikkia, mitä tuossa mä mainitsin, että mä päivystän, mä koulutan ja sitten mä teen sitä potilasturvallisuuden asiantuntijatyötä. Joo. Ja se, miten siihen on tultu, niin en mä tiedä, voin mä kertoa siitä vaikka tässä vaiheessa, että kun mä valmistuin aikanaan lääkäriksi, niin mä heti innostuin päivystämisestä. Joo. Mä tykkäsin semmosesta niin kuin touhukkaasta meiningistä ja sitten mä kiinnitin ehkä huomiota siihen, että mua harmitti, että päivystyksessä paljon niin katsotaan, varsinkin täällä HUS-alueella, niin katsotaan niin sillä lokeroittain, että potilas tulee oikean jalan vaivan takia ja silmän vaivan takia, niin musta oli kauhean kiva aina katsoa sitä kokonaisuutta. Ja kovasti päivystin ja tein hirveästi eri aloilla myös erikoissairaudessa sitä päivystyshommaa, mutta sitten silloin ei ollut akuuttilääketiedettä vielä, niin sitten luonteva erikoistumisala oli se yleislääketiede. Ja mä oon tosi onnellinen, että siinä kävi niin, koska yleislääketieteen erikoistumiseen kuuluu asioita, joista mulla ei ollut mitään hajua aikaisemmin. Ja yllätys, yllätys, ne on semmosia kuin potilaan kohtaaminen, vuorovaikutus, moniammatillinen yhteistyö, tiimityö, jaksaminen, hyvinvointi, tämmöisiä elementtejä. Ja ne niin kuin tulee siihen integroidusti siihen erikoistumiseen. Ja mä olin terveyskeskuksessa sen vaaditun 3 vuotta ja sitten sen lisäksi tein paljon eri aloilla päivystystä. Joo. Ja no sitten kun akuuttilääketiede tuli, niin mä olin sitten sellaisessa työpisteessä, missä mä olin niin kuin korviani myöten täynnä sitä kliinistä työtä. Ja se erikoistumisen jatkaminen loppuun, se on puolesta tai ehkä vuodesta, riippuu miten lasketaan, niin kiinni, että olisi tullut se toinen erikoisala siihen, mutta se jäi niin kuin siinä rytäkäs tekemättä, kun oli ihan töitä niin paljon. Ja mikä se toinen erikoisala siis olisi? Akuutologia. Niin, että sitten olisi tullut se. Joo. Eli kun mä olin ne kaikkia hommat tehnyt tavallaan sitä akuutologian niin kuin polkua pitkin, mutta sitten tietyt vaaditut pakolliset sitten jäi tekemättä, koska mä olin niin kuin tekemässä päivystystyötä todella työllistettynä siinä vaiheessa. Joo. Ja siinä vaiheessa sitten, kun mä tein kouluttajuutta joskus sen yleislääketieteen erikoistumisen loppusuoralla, niin sieltä alkoi tulla niin kuin asioita, joissa mä rupesin kiinnittää huomioon niin kuin siihen, että kun uudet nuoret, no erityisesti lääkärit silloin ajattelin ensisijaisesti omia kollegoita, niin että kun ne tulee tänne alalle, että onko tämä ihan ok tämä niin kuin tapa, miten heidät otetaan vastaan ja miten heidät laitetaan niin kuin tekemään töitä. Ja jotenkin vaikka itse erikoistui ja oli jo kokeneempi, niin sitten mulla pysyi jotenkin mielessä se, että miltä noista tuntuu, kun ne tulee. Ja sitten siihen pakettiin tuli päälle vielä tämmöinen potilasturvallisuusasiantuntijuus, kun mut pyydettiin tuonne potilasvakuutuskeskukseen. Joo. Mä olin silloin Töölön tapaturma-asemalla itse töissä ja avasin suutani siellä semmosista asioista, niin siellä oli sitten henkilö, joka on tämän PVK, potilasvakuutuskeskuksen ylilääkäri, niin hän pyysi sit mut sinne asiantuntijaksi ja mä olin ensin, että mikä juttu tää on. Mutta sitten kun mä menin sinne, niin se oli ihan mieletön näköalapaikka nähdä, että mitä täällä tapahtuu täällä meidän niin kuin terveysalan tai niin kuin sote-alan maailmassa. Ja sitten alkoi niin kuin näkemään myös potilasturvallisuus silmälaseilla koko maailmaa tai tätä meidän alaa. Ja sitten kun mulla oli nämä 3 niin kuin takataskussa ja mä menin töihin hektiseen aliresurssoituun päivystykseen, niin mä olin suorastaan niin kuin, mulla oli semmoinen, että apua, mun on pakko niinku korjata, fiksata näitä juttuja. Että mä näen täällä niin paljon juttuja, mitkä on pakko fiksata. Ja sitten jotenkin semmoinen outo, tää on varmaan kuin persoonaan liittyvä homma. Että mä koin sen, niinku, että se on mun velvollisuus. Että kun mä näen nämä jutut, niin mun velvollisuus on korjata. Ja mulla oli hirveästi intoa ja energiaa siinä vaiheessa. Ja sitten tuli seiniä vastaan, koska
se meidän niin kuin kulttuuri ei tunnistanut näitä asioita. Eli ei tunnistettu potilasturvallisuuselementtejä, ei tunnistettu hyvinvointia, jaksamista, ei tunnistettu vuorovaikutuksen tai tämmöisen tiimin, niin kuin semmoisen ehkä arvostuksen ja moniammatillisen arvostuksen ja kunnioituksen ja vuorovaikutuksen tärkeyttä. Ne oli vähän niin kuin, ei niitä tunnistettu vielä. Ja sitten mun sellainen, niin kuin, kai se oli jonkun sortin pakkomielle, että mä niin kuin koin, että mun pitää silti väkisin niin kuin kehittää niitä asioita. Ja sitten kun mä tein samanaikaisesti sitä vaativaa osastolääkärin duunia, ja meillähän se oli tapana, että osastolääkäri teki aina kaikki puutevuorot, en siis yksin minä, vaan Kyllä. porukalla. Niin se pakettihan kasaantui aikamoiseksi paletiksi. Mutta että se, miksi mä oon tässä, johtuu varmaankin siitä, että tämä kaikki, mitä mä kuvasin ja nuo silmälasit, että mä näin tavallaan näiden eri vinkkeleiden kautta sen päivystyksen, niin mulla oli se pakonomainen tarve jotenkin yrittää puuttua, niin se haaste siinä, että semmoinen epätoivo, vähän kuin painajaisessa, että sä niin kuin näet ongelmat ja sä haluaisit vaikuttaa niihin, mutta se ei ollut todellakaan helppoa. Ja sitten vähän niin kuin päätä seinään hakaten tehden samalla niitä vuoroja, joita oli itse asiassa aika paljon. Ja sitten pieni tuuppaus siviilielämästä niin kuin lisäkuormaa aiheutti sen, että mulla oli aika hyvä kestokyky ja aika hyvä kunto ja kaikkea. Mä olin ilmeisesti yli vuoden ajanut itteeni jo ihan niin kuin varageneraattorilla. Ja mulle kävi sitten lopulta silleen, että mä törmäsin tosi pahasti seinään, että mun niin kuin toimintakyky katkesi ihan tyhjää. Ja se otti niin kuin oman aikansa se toipuminen aika pitkään. Mulla oli onneksi turvallinen mahdollisuus sitten lähteä elpymään siitä pikkuhiljaa ja nyt siitä on aikaa 2,5 vuotta. Ja nyt mä oon tehnyt niin 100% työtä taas, mutta en missään tapauksessa samanlaista. Että mä teen niin kuin palikoita näistä mainituista jutuista, että mä koulutan, päivystän ja teen potilasturvallisuutta. Että se rakentui sitten sellaiseksi. Ja mitä siihen akuuttilääketieteen erikoistumiseen tulee, niin siinä se sitten niin kuin jäi. Ja sitten meillähän on opetettu, että mitä enemmän titteleitä, niin sen parempi sä oot. Niin sitten tajusin, että se ei olekaan niin, että Kyllä. se ei vaikuta mun elämään tässä vaiheessa. Mä en kuitenkaan jaksa tehdä niin kuin, tai halua tehdä niin kuin sillä öitä tai niin hirveän raskaita putkia enää. Niin mä en tee tavallaan sillä erikoistumistittelillä mitään. Että mä osaan ne asiat, mitä mä osaan, niin se riittää tähän, mitä mä teen tällä hetkellä. Tuosta sun kertomasta mulla tulee tosi monta asiaa, mihin mä haluaisin tarttua. Mutta mulla ehkä nyt ensimmäisenä jäi mieleen se, sanoit, että kulttuuri. Että se kulttuurin muutos, että sä oot niinku, tai mä jotenkin niinku pääsen tuohon samaan fiilikseen, kun mä itse mietin, että mun omasta valmistumisesta siitä, miten on itse mennyt niinku, ensihoitajana työelämään ja miten on otettu vastaan ja miten sit se on onneksi siinä ajassa tähän mennessä niinku muuttunut kyllä, mutta että millainen se kulttuuri on ollut, että se on ollut jotenkin ihan itsestään selvää ja yhtäkkiä sä oot sieltä toisesta positiosta nähnytkin ne asiat, eli jollain tavalla ulkopuolisena tai jonkun niin kuin toisen lasien läpi, niin kuin sanoit. Ja huomannut, että ei hitse, että näinkö me täällä toimitaan ja näinkö, että jotenkin musta toi, ja sitten kun mä itse ajattelen, että se kulttuurin muutos on hyvin semmoinen hidas prosessi ja sitten vielä, että jos siellä on niin kuin yksi ihminen, joka tajuu sen ja se vielä tajuu sen asian, mutta se, että ottaa sen asian puheeksi tai lähtee tekemään sen asian eteen, niin sehän on hyvin hidasta. Että jollekin se tulee ihan ensimmäistä kertaa, että ai, että tämmöistäkin on. Et vähän niin kuin, en mä tiedä mihin sitä vertaisi, mutta et sä oot aina luullut, että tämä on koivu. Ja sitten joku tulee sanoa, että ei se ole itse asiassa koivu, että se on, tai mä en tiedä, oliko tämä koivu nyt hyvä esimerkki. Se oli hyvä esimerkki, kun se on just noin. Niin, että me ollaan niinku totuttu, että tämä on koivu, ja sitten sä kerrotkin siitä jotain ihan muuta. Ehkä voi edelleen olla koivu, mutta että siinä onko se sitten rauduskoivu tai koivu tai mitä se sitten ikinä on. Tai se voi olla itse asiassa vielä isompikin. Mä itse käytän joskus tästä termiä kuin kuplalogia, eli meidän niin kuin alalla. Sitä on myös hyvässä sitä kuplalogiaa. Se voi tarkoittaa sitä, että jos sä oot vaikka hoitajana vaikka vauvojen teholla, Kyllä. niin sä niin kuin muodostat itsellesi hoitajana niin kuin rautaisen ammattitaidon siihen vauvojen tehohoitajaksi. Mutta sitten jos sut paiskataan tekee jotain traumakipsausta tai tämmöistä, niin ethän sä tiedä siitä yhtään mitään. Kyllä. Ja sitä kulttuuria, että esimerkiksi hoitajien kohdalla niin ajatellaan, että no hoitajaksihan sä oot valmistunut, niin kyllähän sä nyt hyvänä aika teet nää. Niin meillä on vähän ehkä yleislääketieteessä niin ollut sitä samaa ilmiötä täältä erikoissairaanhoidon näkökulmasta, että hei, kyllähän nuo ylehommat kuka tahansa tekee. Joo.
Ja sitten kun itse on tehnyt sen työn, niin mä oon just siellä, että mä niinku tavallaan näen sen. Ja siis totta kai mun yleislääketieteen erikoislääkärikollegat, jotka on käynyt tämän pitkän koulutuksen ja myös kouluttajia, niin me tiedetään, että ei se ole noin. Et esimerkiksi kun mä menin tää eri silmälasien läpi katsominen, niin se tosiaan oli tosi mielenkiintoista, kun mä menin tavallaan silloin erikoistumisvaiheessa, yleensä lääkäri menee niinku kerran silleen tyhmänä sinne yhteen paikkaan. Sitten kun hän alkaa erikoistua siihen erikoisalaan, niin hän oppii koko ajan lisää ja sitten kohta ei ole enää se tyhmin Uuno siellä. Ja sitten se niinku, vähän niinku unohtuu, mitä se oli alun perin. Mutta kun mä oon ollut 5 kertaa se, eli mä oon mennyt siis 5 eri alalle, ihan siis tarkoituksella, kun erikoistuin yleislääketieteen. Eli mulla on niinku, mä oon 5 eri vinkkeliltä nähnyt ja mä oon ollut tavallaan vähän niin kuin sellainen soluttautuja siellä, että mä oon tavallaan nähnyt sen perusterveydenhuollon näkökulmasta ja sitten tämmöisen uuden tulijan näkökulmasta ja sitten sen nähnyt, miten se kyseinen erikoisala, jonne mä soluttauduin, niin miten se niin kuin käyttäytyy ja toimii ja näkee muun maailman. Niin se antoi semmoista tietynlaista salatietoa mulle, mistä mä olin niin kuin välillä vähän niin kuin surullinen, että miksi tämä menee niin kuin näin. Ja sitten kun mä tosiaan olin ollut siellä yleislääketieteen erikoislääkärin maailmassa, niin kuin mä mainitsin, että siellä on automaattisesti nämä vuorovaikutuskohtaaminen. Ja toinen, mitä tieteeseen tulee, niin yleislääketieteen maailmassa on tehty myös laadullista tutkimusta jo niin kuin pitkään, siis varmaan jostain 2000-luvulta asti sieltä ihan alusta. Tarkoittaa sitä, että on niin kuin kuvattu esimerkiksi videolla vastaanottoja, että minkälainen kohtaaminen ja on tehty erilaisia harjoituksia, missä katsotaan vaikka, että kun lääkäri on tyly tai väsynyt, niin sitten oppijat joutuu niin kuin analysoimaan, että miten te luulette, että toi potilas koki tuon kohtaamistilanteeseen. Niin eihän tämmöistä ihan niin kuin muilla erikoisaloilla hirveästi. Niin se on ollut myös yksi, mikä on tehnyt sitä isoa kuilua muihin niin kuin suurimpaan osaan muita erikoisaloja. En tarkoita kaikkia, voi olla, että psykiatriassa esimerkiksi tehdään tämmöistä. Mutta sitten kun meni sinne muille aloille, niin tuntuu, että niin kuin nämä tällaiset, miten niitä ilmaisisi, että ei se kova medisiina, vaan nämä muut jutut tässä välillä. Kyllä. Se on pehmeät asiat, just tämä niinku, kaikki tämmöinen ja se jaksaminen siinä, niin niitä ei niinku ollut. Joo. Niitä ei niinku laskettu ja sen takia mä koin, että mä huusin niinku tyhjille seinille aluksi, mutta ehkä se oli semmoinen pakkomielteenomainen niinku tarve sit jankata. Mä oon harvinaisen hyvä sitten jankkaa ja hakkaa päätä seinään, että lopulta niinku tulin kuulluksi sitten. Ja me saatiin tehtyä niinku muutosta tähän. Niin tänä päivänä mä oon tosi ylpeä ja onnellinen siitä, että me saatiin esimerkiksi tehtyä semmoinen koulutusformaatti, semmoinen päivystyksen peruskoulu, missä ideana oli, että kun ne tulee eka kertaa ne nuoret lääkärit sinne, niin niiltä ei oikeasti odoteta meidän sen kulttuurin palatakseni. Että meillä on tosiaan ollut sellainen kulttuuri, että kun sä oot LL tai jopa kandi, niin sä menet johonkin jakamattomaan etupäivystykseen ja sä osaat hoitaa ne potilaat. Kyllä. Ja se on niin mun mielestä pelottavaa. Se on minustakin pelottavaa. Ja sitten siinä on vielä toinen kulttuuriseikka, eli meille on opetettu myös, että sä et sit puhu omista asioista, että sä et voi olla heikko, vaan sun on oltava siis vahva, ja sä et voi puhua sun omista asioista mitään, ja ei ole vaihtoehtoa, että sä et osaisi. No sehän johtaa siis siihen, että se patoutuu jonnekin niin kuin paise. Kyllä. Joku dokaa, joku käyttää lääkkeitä, joku on hirviö, niin kuin mä olin sit lopulta jossain vaiheessa, että mä olin niin kaikille töissä kiva ja kaikki hoiti, mutta mä olin kotona ihan hirveä ja sitten se lähti semmoiseen niin oravanpyörän, semmoiseen niin pakkoomaiseen, niin mä saatan niin jumpata silleen, vaikka mä saan se niin ahdistuksen pois ja se oli ihan semmoista jotenkin kummallista. Ihan hyvin olisi voinut olla joku muukin vaihtoehto toimia haitallisesti niin itselleen. Mutta se kupla, joka oli opettanut, että sä et voi olla heikko, että sä voi kertoa muille tämmöisiä juttuja, niin se sai mut tavallaan suorittaa niitä mun mielestä hyviä asioita huomaamatta, että mulla ei ole itsellä kaikki hyvin. Ja mä saatoin sanoa junnuillekin, että hei, onko teillä työvuorolistat ok, että eihän ole liikaa, että ootko saanut toiveet läpi ja mites niin ootko palautunut viikonloppuna ja nyt on kello 1, ootteko käynyt syömässä? Että mä niinku ohjasin heitä ja me saatiin tosi hyvää palautetta ja ne viihtyi tosi hyvin. Mä oon siitä tosi onnellinen ja se jatkuu edelleen se koulutussysteemi. Mutta mä en niinku laskenut itteeni mukaan siihen. Eli mä olin tavallaan, ei lasketa. Ei lasketa sinne. Ei. Ja se on niinku, mä tituleeraan sitä itse semmoiseksi niinku ylivertaisuusilluusioksi. Ja meidät lääkärit on, mä välillä niinku ajattelen, että se on vähän kuin
siis kun jos on niin sellainen lahko, jossa on vaikka sellaisia ajatuksia ja toimintoja, jotka on niin haitallisia yksilölle, niin mä vertaan sitä semmoiseen vähän niin kuin lahkoon. Että se kasvatus on aikaisemmin ollut niin kuin sellaista. Ja tänä päivänä sen näkee, kun nuoremmat on viisaita ja puhutaan tämmöisestä jaksamisesta ja muusta, niin sitten esimerkiksi muakin vähän vanhemmat kollegat, niin nehän saattaa siis hermostua. Ja mä en tarkoita, että heissä olisi mitään vikaa, eivät he ole pahoja ihmisiä, vaan he ovat sen tavallaan sen lahkon uhreja. Niin he paheksuvat niin kuin esimerkiksi sitä, että nuori lääkäri pitää kesälomaa. Kyllä, joo. Ja se ei ole niin kuin, tosiaan ei ole pahasta ihmisestä. Esimerkiksi kun mä esitin hätähuutoja mun voinnista, hoksasin sen vähän ennen kuin oli liian myöhäistä, niin ei niitä niin kuin tunnistettu, niitä hätähuutoja. Ja tosiaan ei tarkoita, että ne, jotka kuulivat, ne olisivat pahoja ihmisiä, vaan he olivat nimenomaan tämän niin kuin lahkoajattelun lainausmerkeissä uhreja. Että itse olivat kai ajatelleet, että ei ole olemassa sellaista niin kuin ilmiötä, että toi on hyvä työntekijä, kun se tekee jatkikana duunia. Kyllä, ja onhan sitä vieläkin sitä ilmiötä, että hän on niin kuin hyvä työntekijä, kun tekee paljon töitä, mutta onneksi se koko ajan muuttuu enemmän siihen, että saatetaan huomata, että se on hyvä työntekijä, ketä pitää itsestään myös huolta. Aivan. Ja että pidetään muista huolta. Niin. Mä voisin ehkä yhden haluan vielä sanoa tuohon, että tämä ei ollut niin kuin tavallaan, se perustyön kuormittavuus on niin kuin selviö. Kyllä. Mutta mulla oli niin kuin oma vika tässä se, että mä halusin niin kuin painaa niitä kehitysideoita läpi, joihin organisaatiolle ei ollut niin kuin, antaa mulle resurssia, eikä organisaatio niin kuin pystynyt välttämättä näkemään niiden tarpeita, mutta mä tein sen silti. Niin kuin, että kukaan ei pyytämättä. Että mä tein sen, se oli mun oma henkilökohtainen tämmöinen niin kuin taistelu. Ja sen takia mä en niin kuin syytä ketään siitä, että mitä tapahtui, vaan se nyt vaan meni niin. Mutta sitten se kuulluksi tuleminen ehkä oli se, missä kohtaa meidän organisaatiolla olisi vielä parantamisen varaa. Että sitten kun toinen niin kuin sanoo, että tämä homma ei ole kunnossa, niin täytyisi harjoitella vielä sitä tunnistamista. Joo. Ja sä sanoit, että ei ole kenenkään syytä. Ja eikä niinku, toisaalta mä ajattelen, että syyllisten etsiminen, eihän se ole niinku, tai syyttäminen ei ole ehkä niinku hedelmällistä. Aivan. Mutta toisaalta sitten taas, että voidaan ratkaista niitä asioita ja ei tapahtuisi uudestaan sellaista, niin ehkä se on niinku hyvä lähteä pohtimaan, että mitä niitä tai on tärkeää tiedostaa, että mitkä asiat on siihen vaikuttanut. No itse asiassa juurisyyksi voisi sanoa että mä teen siitä tutkimusta tällä hetkellä. Mä tutkin noita yhteispäivystysten potilasvahinkoja. Joo. Ja mä sanon vaan, että mä teen tutkimusta, koska se on mulle henkisesti helpompaa, vaikka mulla on oikeasti väitöskirjatutkijan paikka Turun yliopistossa, mutta mä teen sen, niin kuin, sen jaksamiseni mukaan. Niin juurisyy on itse asiassa sellainen, niin kuin mitä sanaa mä oon ruvennut sen takia just käyttämään, koska sä oot ihan oikeassa, että se syyllinen tai se juurisyy on pakko löytää. Kyllä. Ja se voi olla myös organisaatiossa joku vaikka henkilö, joka ei ole vaikka kuullut tai noteerannut tai välittänyt, vaikka on nähnyt jotakin, mutta sitten se miksi niin on, tämä on 5 kysymyksen miksi harjoitetaan tuossa potilasturvallisuuden niin kuin taustasyiden pohdinnassa, niin että miksi se ei ole noteerannut. No siksi, koska se kulttuuri on semmoinen ja miksi, koska ne resurssit on semmoiset. Ja että toi on kyllä totta, että toi tavallaan se, että miksi näin kävi, se on ihan älyttömän tärkeää kyllä. Ja mulle välittyy pikkusen, voi olla, että mä oon myös herkkä kuulee sitä, mutta mä niin kuin ajattelen, että mulle vähän välittyy semmoinen, että vaikka sä sanoit, että sä et hae syyllisiä, mutta sä vähän mun mielestä niin kuin siirsit sitä vastuuta itsellesi sun äskeisessä puheenvuorossa. Voi olla, että kuulinko mä mielestäni oikein? Sä oot tarkka. Sä oot tosi tarkka, koska joo, mulla on taipumus siihen, koska mä oon myös tämmönen niin kuin loputtoman tasavertaisuuden kannattaja, eli mä puhun paljon tasavertaisuudesta, siis etnisten taustojen, seksuaalivähemmistöjen, kaikkien niin kuin, on aika kapea ihmisryhmä, joille multa ei irtoa niin kuin yhtään myötätuntoa. Ja niillekin itse asiassa melkein löytyy, jos rupeisi hakemaan, mutta sitten niin kuin, näin. Ja mulla on taipumus, tämä varmaan liittyy siihen alkuperäiseen, että miksi mä en itsestäni niin kuin pitänyt huolta, niin mulla on ehkä taipumus, että mä otan niin kuin itselleni kannettavaksi niitä juttuja, jotta muut niin kuin pääsis jotenkin eteenpäin. Että toi on mun tavallaan tämmöinen työskentelykohde. Joo. Mä oon siis sen jälkeen, kun mä vakavasti uuvuin, niin mä pääsin tosi hyvään hoitoon, mä pääsin tosi hyvään niin kuin työterveyshuoltoon ja mun siinä hetkinen niin kuin henkilökohtainen esihenkilö oli niin kuin aivan loistava. Että hän niin kuin
mun työt alkoi sillä, mä pelkäsin mennä takaisin töihin kuollakseni, mä ajattelin, että mä voisin kadota pois täältä, niin kuin, että tää on hirveetä. Niin se alkoi sillä, että mun piti käydä lounaalla työpaikalla. Siitä se niin kuin lähti ja sitten hissukseen. Ja nyt mä oon ihan työkykyinen, mutta en tee yhtään enempää. Kun on pakko. Joo, just näin. Mut terapia. Eli niin kuin pääsin niin kuin ihan siihen Kelan psykoterapiaan ja tuli mieleen mun terapeutti, koska hän on kanssa tommoinen, että hän aina heti onkin, kun mä yritän jotain vähän niin kuin itselleni ottaa tai taakkaa tai tämmöistä. Tämähän on persoonajuttu. Et mä tiedän paljon kollegoita, jotka on persoonina esimerkiksi meidän terveydenhuolto-organisaation kuormittavissa pisteissä, niin ne on sellaisia, että ne saattaa olla vähän sellaisia, että menee niin kuin junaan ja ne tekee sitä työtä ja näin. Ja aikaisemmin mä saatoin, että miten toi on noin epäempaattinen tälle nuorelle lääkärille, että miksi se on tommonen. Mutta nyt mä oon tajunnut, että se on suojakeino. Eli ne ei niille käynyt niin kuin mulle kävi. Ja se johtuu siitä, että ne pystyy tietyllä tavalla niin kuin järjestämään itsellensä semmoisen junavaunun, missä ne niin kuin menee. Mutta sehän tarkoittaa, että ei se ole hyvä asia. Ei se voi se junavaunu olla niin kuormittava, että sä muutut sellaiseksi, niin kuin, että sä teet sitä apaattiseksi tai tasapaksuksi tai mikä se sana on. Niin. Et nykyään nuoret tekee sitä, että ne niinku haluu, ne sanoo, että mä tuun töihin, mutta mä tuun vaan jos mä saan 80% tai mä tuun jos mä saan näin. Ja se on tämmöinen protesti. Kyllä. Et jos mä saisin toivoa jotain, niin meidän kaikkien työyhteisö olisi sellainen, että me voitaisiin olla töissä 100% panoksella siten, että me ei uuvuta siinä. Ja se tarkoittaisi esimerkiksi päivystyksen työntekijöille niin kuin jotain sellaista vaihtelua, että olisi tyyliin välillä viikko hallintoaikaa, jolloin sä saisit päivät olla hereillä ja yöt nukkua ja kenties nukkua vähän pidempään ja tehdä ehkä etänä jotain hallintoa tai jotain tämmöistä, että se olisi välillä palautua. Siinä mittakaavassa, mitä se oli itsellä ennen, niin että se tekee vaikka pari 16-tuntista päivää putkeen normiviikon päälle ja sitten vielä yksi viikonloppu 25, niin se ei niitä ole enää onneksi, mutta ei se kanna. Se on muuttunut nyt, kun on tullut laki ja sitä on ruvettu seuraamaan, mutta joo. Niin ja sitten sä sanoit, että 100% siellä työpanoksella, mulla niinku herää myös tuossa sellaisia ajatuksia, että kun mä jotenkin, meidän ehkä tämän päivän työkulttuuri on jotenkin semmoinen, että ajatellaan, että sun pitäisi vähän niin kuin 100 tai 110% niin koko ajan antaa, että eihän se ole niin millään tavalla mahdollista. Että vaikka sulla on 100% työaika, niin se ei välttämättä tarkoita, tai se ei missään nimessä saa tarkoittaa 110% niin kuin panostusta, vaan että just niin kuin sä puhuit tuosta työtehtävien vaihtelusta, mikä olisi, mäkin näkisin sen aika tärkeäksi ja merkittäväksi, varsinkin kun tekee ihmissuhdetyötä, missä sä että ihmissuhdetyöt ja kuitenkin tosi haastavaa ihmissuhdetyötä, että vaikka siinä, niin kuin sä puhuit ennen, että se lääketieteellinen osio on ollut keskiössä, mutta siis kyllähän potilaan hoito on niin paljon muuta. Se on niin kuin varmaan, no en mä osaa sanoa, mulla ei ole mitään tutkimustietoa tästä, mutta mä ajattelen itse, että se on niin kuin vähintään se 50%, ellei enemmän se kohtaaminen ja vuorovaikutus sen potilaan kanssa. On, ja mulla on siitä paljonkin tutkimustietoa, että esimerkiksi jos ajatellaan, että tulee joku vakava vaikka neurologinen tai neurokirurginen niin kuin sairauden tila, jonka kliinisesti taitava erikoislääkäri tekee jonkun toimenpiteen ja tämä potilas, sen henki vaikka pelastuu. Niin jos se on inhottava tai semmoinen niin kuin se kohtaaminen ei toimi, se toimii sillä tavalla, että se potilaalle ei jää siitä semmoinen miellyttävä olo, niin se todennäköisesti on niin kuin tyytymätön. Se niin kuin tavallaan sivuuttaa sen hengen pelastuvankin jopa toimenpiteen. Et se on jännä ilmiö. Kyllä. Myös niissä vahinkomateriaaleissa, niin niissä korostuu. No sieltä tavalla just semmoinen niin vuorovaikutus, kohtaaminen korostuu, että potilasvahinkoilmoituksissa ihan selkeästi niin kuin näkyy se, että vaikka hoito olisi mennyt ihan oikein lääketieteellisesti. Ja mä en niin kuin tosiaan, niin kuin mä sanoin, se lahkoajattelu, niin se on ihan siellä lääkärikoulussa jo se niin kuin juurisyy, mihin pitäisi niin kuin tarttua. Et ei se ole mikään yleislääketiede tai pelkkä peruslääkäriopinnot, missä pitäisi näitä muita asioita opiskella, vaan kaikkien erikoisalojen niin kuin erikoistumisopintoihin pitäisi kuulua semmoista, niin kuin, no mä nykyään jotenkin ajattelen, että on nyt potilasturvallisuuden niin kuin elementtejä, koska siellä on nimenomaan just se vaikka potilaslähtöisyys. Puhuttiin tässä ennen tätä haastattelua alkamista esimerkiksi, kuinka tärkeää on
tulkki, niin ethän se voi hoitaa turvallisesti sitä potilasta, jos et sä niinku ymmärrä hänen kanssa sitten, että mistä on kyse. Niin näitä asioita ei ole korostettu ehkä riittävästi eri erikoisaloilla, että niitä mä jotenkin pidän semmosena. Ja sehän tää on niinku, mä en muista mistä mä kuulin näin ihanan sanan, eli kognitiivinen stressi. Joo. Niin sehän niin kuin sä sanoit, että meidän alalla, kun sä joudut koko ajan tehdä siis ehkä niin kuin temppuja, jotka vaatii niin kuin keskittymistä, laittaa tippaa vaikeaseen suoneen. Sitten sulla on ehkä hälisevä ympäristö, sitten sulla on kiire, monta potilasta tulee, sitten on joku niin kuin vuorovaikutustilanne, missä se potilas tarttisi, jos potilas on niin sanottu hankala potilas, niin tämä on myös asia, mikä on mun mielestä sydäntä särkevää, että mitä hankalampi se potilas on lainausmerkeissä, tai mitä onnettomammassa tilassa se on vaikka päihteiden käyttäjä, niin sitä enemmän se tarvitsisi sitä niin kuin lempeätä huomiota. Ja kun meillä on niin kuin enemmänkin, kun se on se, joka on tullut torjutuksi ja niin kuin mollatuksi eri paikoissa, niin meidän just terveydenhuollon ammattilaisina pitäisi jaksaa, niin kuin, se on se, joka tarvitsee niin sanotusti sitä halia eniten. Kyllä. niin miten me jaksetaan, jos meidän kognitiivinen kuorma on koko ajan meidän aivoille niin kuin 200% siitä. Kyllä. Et mä näkisin ton mä itse tarkoitin sitä 100% niin kuin työajalla. Et musta on tullut tosi tarkka, että mä esimerkiksi en lue työsähköposteja vapaa-ajalla ollenkaan. Ja sit jos mä teen niinku itteni kanssa sellaisia sopimuksia, mulla onneksi perheestä tulee sanomista, jos mä meinaisin jotenkin ylittää aikani, mutta jos mä teen itteni kanssa sellaisia sopimuksia, että nyt mä voin tehdä, kun mä teen viikonloppuun tän yhden vuoron, niin kun se maanantaina se vastaanotto on niin easy, niin se ei haittaa. Mutta silti mä saatan niin saada sit palautetta, että niin, että sä olit viikonloppuna 12 tuntia töissä, mutta sä oot menossa maanantaina silti. Että eikö tää ylity nyt tää sun 100% sääntö? Niin sit mä tavallaan käyn sen mielessä läpi ja totean, että okei, mä pidän aamupäivän sitten ihan vapaata keskiviikkona vaikka, jos mulla on vaikka semmoinen päivä, että mä pystyn siirtämään mun etätöitä jotenkin. Niin. Mutta se vaatii niinku itseltä, mulla on hallinta tähän itse ja mun henkilökohtainen esihenkilö niinku on ymmärtää tämän kuvion, mutta tämä kulttuuri ei ole vielä yleistä. Niin, ei ole kulttuuri vielä ihan valmis siihen. Ei. Ja sitten ehkä vielä mun mielestä niinku lääkäreiden ja hoitajien työssä niin kuitenkin paljon määrittää vaikka nämä työvuorot just tietyllä tavalla, mikä on ihan tosi ymmärrettävää. Niinku, se on välttämätöntä. On. Niin, se, että ne sais niinku sopivaksi jokaiselle. Kyllä. Että niinku, et mehän ollaan myös yksilöllisiä, että kun joillekin sopii joku asia, että mä en henkilökohtaisesti usko, että kellekään yötyö on hyväksi, mutta kyllähän me tiedetään vaikka, että ne on niinku olemassa erilaisia ihmisiä, jollekin se yösykli voi olla jopa parempi kuitenkin ja luonnollisempi. Tai no niin, voi toki olla jollekin hyväksi, jos tämä koko muu maailma ei toimisi päivärytmissä, ehkä silloin. Mutta että saataisiin just yksilöllisesti räätälöityä niitä. Toki ei se ole mahdollista täysin, mutta pyrittäisiin siihen ja varmaan koko ajan enemmän mulle pyritäänkin. Mä luulen, että se ei olisi ongelma, jos se muu paletti. Sampsa puhui tästä työyhteisön psykologisesta turvallisuudesta. Niin eli viittasin tuolla siihen edelliseen podcast-jaksoon. Niin se on myös mielenkiintoinen juttu. Mulle tuli siitä semmoinen vaikutelma, että ehkä ensihoidossa esimerkiksi saattaa olla, että siitä tulee jotenkin siitä työporukasta sellainen niin kuin tiivis ja semmoinen. Mä huomasin, että mulla tuli vähän kateellinen tai semmoinen, että vau, että toinen perhe. Et musta tuntuu, että meillä lääkäreillä se kulttuuri on ollut enemmän sellainen, että siinä on se semmoinen, että suoritetaan. No on ehkä joku, mutta kun meillä on harvoin edes kahvihuoneessa yhdessä hetkeä. Että semmoinen niinku yhteinen aamukokous esimerkiksi, niin se ei ollut ollenkaan itsestään selvää, että kun mä aikana aloitin silloin päivystyksen osastonlääkärinä, niin se oli myös semmoinen jankutuksen aihe, että voitaisiko järjestää tämmöinen, että me nähtäisiin edes kerran viikossa. Ja sitten se järjestettiin ja sen jälkeen heti se niinku, kulttuuri jotenkin semmoinen niinku, yhteenkuuluvuuden tunne lisääntyi, kun näki. Juteltiin työasioita, välillä ehkä jotain siitä sivusta. Ja sitten joku tämmöinen yhteinen ryhmä, missä saatettiin vähän laittaa WhatsAppissa joskus pientä purnaustakin ja meemejä. Niin se lisäsi semmoista yhteenkuuluvuuden tunnetta, mutta sitä ennen sitä ei ollut ollenkaan. Ja se oli vaan semmoista niin aika suorittamista. Niin meidän kulttuurissa liittyy ehkä just tähän, että sä et puhu sun asioistasi ja sä vaan hoidat sun hommas ja sitten sä lähet himaan. Toi kuulostaa ihan kauhealta. Joo. Että kun emme olla niin kokonaisvaltaisia, jos me tehdään se 100% töitä, tai vaikka tehtäisiin vähemmänkin, niin me ollaan siellä tosi paljon. Joo. Ja me ollaan niin tosi isoja asioiden äärellä koko ajan. Ja sit sä et saisi tuoda mitään sitä sun omaa ajatusta tai omaa itseäsi siihen peliin. Aivan, että sä olisit niinku tavallaan semmoinen
nappula, johon ohjelmoidaan ne tietyt toiminnot ja sitten pitää tehdä ne sillä tavalla, kun on ohjelmoitu. Et se on ehkä vähän niin kuin jo niin sanotusti old schoolia mun mielestä. Kyllä. Et kun mä vertaan jotain, saan kuulla siviiliystävien ja muiden kautta niin kuin bisnesmaailmasta, niin siellä esimerkiksi harjoitetaan sellaista, että jos huomataan, että jollain uudella työntekijällä on joku tämmöinen niin kuin intohimo tai joku skillsi, joku tämmöinen tavallaan taito, niin se nimenomaan bongataan, että hei, sä tuut tähän näin ja hei, sä voisit ottaa tämmöisen kehittymistehtävän ja niin kuin, että se tavallaan niin kuin, laitetaan vähän niin kuin polttonestettä siihen lisää. Ruokitaan sitä. Joo, ja sitä intoa. Niin, et se on ehkä meidän niin kuin sote-alalla ollut vähän niin kuin surullista, että on niin kuin käänteisesti. Että jos joku vähänkin yrittää jotain ideoita, niin sit se aika nopeasti niin kuin vaiennetaan, laitetaan riviin. Et se on vähän vanhaa tämmöistä ehkä neuvostoliittolaishenkistä ajattelumaailmaa. Ja siihen liittyy myös tämän potilasturvallisuuden, siis tuon aina kaikkialle. ja tämä niin kuin ilmapiiri, niin se psykologinen turvallisuushan, niin sehän tavallaan antaa mahdollisuuden kertoa just se oma jaksaminen. Ja sitten se on myös potilasturvallisuuden kannalta tosi tärkeää, koska jos esimerkiksi mä oon itse ollut potilasvaarallinen, eli mä oon ollut töissä seuraavan päivän, kun mun isä on kuollut, ja mä oon vaan silleen suorittanut. Mutta sitten yksi kollega, hän tuli silleen, että mitä sä teet täällä? Joo. Ja mä oon silleen, minä olen töissä. Ja hän sitten sanoi, että kuule, että sä lähdet nyt himaan. Joo. Ja hän niinku huomasi sen, ja se oli mulle niinku tosi yllättävä. Ja se ei ollut ollenkaan sellainen perustoiminto, vaan se oli niinku todella merkittävä. Mulla on jäänyt se sydämeen. Ja se on sellainen, että mä haluaisin, että me voitaisiin kaikki olla meidän työyhteisössä sellaisia. Kyllä. Että me nähtäisiin niinku ympärille, eikä vaan painettaisi sitä menemään sitä suoritusta. Koska en mä käsittääkseni mitään hirveitä potilasvahinkoja aiheuttanut, mutta siis en mä varmaan ollut turvallinen. Niinku. Mä veikkaan kanssa, siis siinä mielessä toi on tosi, mä itsekin kun teen auttamistyötä, niin se on kaikista vaikea arvioida sitä omaa kykyä esimerkiksi auttaa tai olla työkykyinen, tai saatan toisessa välissä sanoa potilaalle, tai että nyt sun täytyy jäädä pois töistä ehdottomasti, ja sitten seuraavassa hetkessä mä huomaan, että onko mä itse ihan työkykyinen. Juuri näin. Se on vaikeeta. Se on tosi vaikeaa. Mun mielestä se vaatii sitä jatkuvaa reflektiota, mikä mun mielestä puuttuu niinku meidän alalta. Okei, on se koko ajan tulossa, mutta jotenkin se on mullekin yhä yllätyksenä tullut. Tai mä itse ajattelen, että tämä on se niinku perusasia, mitä me kaikki tarvitaan. Että jos kaikilla olisi mahdollisuus reflektoida itseään, omaa työtään, niin kuin pysähtyä sen, no me puhutaan työkontekstista, toki ne ei ole erillisiä arkielämästä, mutta niin kuin tällä tavalla pysähtyä niiden asioiden äärelle. Ihan lähtee niin kuin ihan niin kuin, vähän niin kuin uudesta näkökulmasta, että ei vaan suoriteta ja paineta menee ja että näin pitäisi tehdä ja osata. No vielä tuohon potilasturvallisuuteen, kun se siihen ja siihen kulttuuriin ja kaikkeen mä haluan vielä, koska se on tosi mielenkiintoista, kun en ole perehtynyt lentoliikenteeseen niin paljon, mutta mä tiedän, että siellä esimerkiksi käytetään näitä checklistoja ja siellä niin kuin perehdytään tosi hyvin näihin, jos on tullut joku vika tai muuta, että sitten niitä niin kuin oppimismielessä käydään aina läpi. Ja terveydenhuollossahan on nämä olemassa, siis nämä elementit, eli siis voidaan tehdä vaikka joku, mä en tiedä, onko kaikkialla Suomessa HiPro-niminen, mutta tämmöinen vaaratapahtumailmoitus. Ja ainakin siinä vaiheessa vielä, kun mä tein ensihoitoa 3 vuotta sitten, niin vielä silloin musta tuntuu, että jos mä sanoin, että mä teen HiPron, niin saattoi olla, että työpari tai kollega tai joku oli vähän silleen, että no ei kai tästä nyt, niin kuin, tai että eihän siinä sattunut mitään esimerkiksi, koska sen tapa, mä oon ymmärtänyt, että siinä siis ilmoitetaan lähellä tilanteet ja mahdolliset, että se kulttuuri on vielä siinä vaiheessa ollut hyvin semmoinen, että ei niitä tehdä niitä ilmoituksia tai että ajatellaan jotenkin, että ja kyllä mullakin on semmoinen olo, että se syyttävä sormi. Ja mulla on itse asiassa jopa käynyt mun uralla semmoinen, että mä oon tehnyt HiProon ja mut on niin sanotusti otettu puhutteluun siitä meidän niin silloin ylilääkäri. Sillä meni sitten ihan hyvässä hengessä ja päästiin, mutta se mun kokemus oli se, että mua syytetään siitä, kun mä olin tehnyt HiProon jostain tapahtumassa. Sähän puhut niinku tavallaan siitä, mitä minkä ytimessä mä oon tällä hetkellä, kun mä teen mun tutkimusta. Ihanaa. Ja niin kuin mä tosi mielelläni tähän kanssa kommentoin, eli tää lentoon vertaaminen, niin siis ihan lyhyt tämmönen historiajuttu, että 2000 vuonna on tullut semmoinen iso teos. Ja. Mun mielestä siellä on niin sosiaalipsykologian alaa, mutta ei siis lääkäreiden tekemiä eikä hoitajien, vaan se on muuta alaa, tämmöisen kuin sosiaalipsykologia muistaakseni, tämmöinen iso teos tämmöisestä, niin kuin, että to err is human, eli erehtyminen on inhimillistä. Ja sen pointti oli se, että meidän pitäisi rakentaa meidän maailma sellaiseksi,
että huomioidaan ihminen ja ihmisen erehtyneisyys. Ja meidän pitäisi rakentaa organisaatiossa niin kuin elementtejä, jotka turvaa sitä toimintaa huomioiden ihmisen erehtyneisyyden. Ja sen jälkeen alkoi tulla näitä checklistoja, kun nehän on aivojen, niin kuin ihmisen aivot, niin kuin niitä helpottaa, kun sulla on se checklist. Lentoteollisuus, raideteollisuus otti ne käyttöön. Ja siellä on esimerkiksi tämä, mä aina vitsailen, että kun aikaisemmin olisi ollut, että perämies sanoi, että siipi on tulessa, niin sitten kapteeni sanoi, että elä sinä tule minelle puhumaan, kun sinulla ei ole nyt puheenvuoro, että ole sinä hiljaa siinä. Ja tämähän en tiedä, kuka on katsonut Chernobyl-sarjan esimerkiksi, niin siinä on tämä sama ilmiö, että siellä niin kuin rividuunari sanoo, että on iso vaara päällä, niin sitten sanotaan, että älä puhu, nyt puhuta heinää. Ja he ottivat siis lento- ja raideteollisuudessa näitä ja sotateollisuudessakin niin kuin näitä käytäntöjä niin kuin voimallisesti, mutta jotain tapahtui. Mä en tiedä, mitä meidän alalla tapahtui, mutta meidän alalla alettiin kyllä tätä heräilemään. Ja esimerkiksi 2010 on tehty eka väitöskirja potilasturvallisuudesta. Se on ollut juurikin leikkaussalin checklistasta. Mutta tänä päivänä, 13 vuotta myöhemmin, osa kiukuttelee sitä vastaan. Ja nyt se on saanut lisää vettä myllyyn, koska viime vuonna tuli tämmöinen niin kuin valtakunnallinen WHO:n semmoisen strategian seurauksena Suomeen tehty STM, tämmöinen potilasturvallisuusstrategia, joka niin kuin vähän niin kuin alkaa pakottaa näitä juttuja. Ja nyt se alkaa olla, niin kuin, että nyt ei voi enää vastustaa, vaan nyt sitä potilasturvallisuuden niin kuin koulutusta ja kulttuuri alkaa tulla eri puolille. Mutta mä teen tätä kyselyä aina, kun meiltä tulee niin kuin kollegoita jaksolle, niin mä kysyn, että onko sulle opetettu, että miten tehdään vaaratapahtumailmoitus ja tiedätkö, mitä on potilasturvallisuuskulttuuri? Ootko sä kuullut, mikä on potilasvakuutuskeskus tai jotain tämmöistä? Kukaan ei ole kuullut ikinä mistään mitään. Ja sitten mä tein semmoisen leikkimielisen tai semmoisen vähän niin kuin testausmielisen kyselyn, niin 1850 kollegaa suljetusryhmässä vastasi kysymykseen, että oletko saanut ohjausta siihen, että miten tehdään vaaratapahtumailmoitus ja ymmärrätkö, mikä sen tarkoitus on ja teetkö niitä, niin 5%. Okei, niin kuin vastasi myöntävästi. Ja sitten noin, mitä sä kuvasit tuossa, niin sitä oli siellä paljon. Eli siellä oli, että siitä saa vaan niin kuin valitusta tai siitä saa sanomista. Mutta se tarkoittaa vaan, että mitä meiltä puuttuu, niin meiltä puuttuu sitä kulttuurin opettamista, koska sen tarkoitushan on, sehän on hyvää. Mä oon kauhean iloinen, jos joku vaikka soittaa mulle, että hei Minna, että sä oot tehnyt tälleen ja tälleen päivystyksessä, että sä oot laittanut väärän annoksen. Oi vitsi, kiitos kun soitit. Mä oon tosi onnellinen ja kiitti paljon. Mä olen sen lahjana. Mutta sitten mä tajun aina, että kun mä menen sanoa toiselle antaa lahjaa, niin sitten jos mä en tunne sitä ihmistä enkä ole varovainen tai niinku pehmeä siinä, niin saattaa olla todella defensiivinen silleen, niinku, että mitä sä tuut tänne valittaa, vaikka kuinka nätisti sanois. Kyllä. Mutta se on se kulttuuri. Ja meidän tarvii vaan niinku jotenkin levittää, kumpa olisi sellainen joku sadetuslaite, millä voisi levittää sitä niinku vaan kaikkialle, mutta sä oot ihan oikeassa, että me ollaan niin jäljessä siis tosta vaikka lentoteollisuudesta, mutta mulla on toivoa. Mä uskon, että on toivoa. Ja mä uskon myös, että tämä just julkituominen on ehkä kaiken perusta. Ja siinä on myös yksi syy, miksi me tätä podcastia esimerkiksi tehdään. Että oikeasti niinku sitä stigmaa ja semmoista niinku, sitä kulttuuria ei muuttaa kuin puhumalla ja tuomalla niitä omia ajatuksia sitä esille. Mä en tiedä, tää on varmaan, en mä tiedä, varmaan hyvä vertaus, kun olin tuossa just tapasin mä oon 10 vuotta sitten valmistunut, niin mun ensihoitajaluokkalaisia sitten me istuttiin pubissa, niin mietittiin, että niin kuin, milloin se nyt oli, kun tupakointi lopetettiin siis baareissa. Että sitä ennen se oli ihan itsestään selvää. Ja sit, että olisi niinku hassua, että täällä joku tupakoisi sisällä. Ja sekin on varmaan ollut sellainen asia, että siinä vaiheessa, kun joku on sanonut, että hei, tai niin kuin milloinkohan se on vaikka lähtenyt se ajatus, että se ajatushan on lähtenyt varmasti ennen kuin se kielto on tullut, että näin ei enää voida tehdä. Ja sitten sitä varmasti protestoitu ja ollut silleen, ja nyt sitten vuosia myöhemmin huomataan, että tähän on itsestäänselvää. Ja mä toivon, että potilasturvallisuusasiassa esimerkiksi tapahtuisi ihan sama asia ja työssä jaksamisessa ja hyvinvoinnissa ja siinä, että me pystytään jatkaa työuria ja oikeasti tehdä tällä alalla myös töitä, että kyllähän tää on vähän semmoisessa surullisessa myllerryksessä ja varmaan se on suuri osa todellisuuttakin, että eikä vaan mediaa, mutta miten me tullaan niinku jaksaa ja ylläpitää tätä meidän järjestelmää silleen, että Joo, oikeasti...
on totta ja pakko tuohon mediakommenttiin niin sanoa, että sitähän sanotaan, että se on viimeinen keino, se media. Ja mä oon itse niin lukeudun siihen ryhmään ihmisiä, joka on tarttunut viimeiseen keinoon. Että mä olen kuitenkin toinen kahdesta, jotka omalla nimellä esimerkiksi erään nimeltä mainitsemattoman järjestelmän ongelmista suostuin haastateltavaksi. Ja se oli tämän mun oman niin kuin, sairastumisen ja itseni uudelleen rakentamisen jälkeen, kun mä tajusin, niin kuin, että mitä kortteja mulla on käytettävänä ja mitä mulla on menetettävää. Siksi mä halusin kertoakin tästä mun uupumuksesta, kun mä oon niin kuin ajatellut, että mä haluan olla niin kuin rehellinen kaikesta silleen, että mulla ei ole mitään menetettävää, ei ole mitään salaisuutta, että jos joku saa selville, että mä oonkin ollut uupunut hirveetä, niin mä ajattelin, että tommoset niin kuin pois ja sen jälkeen on voinut sanoa. Ja mä oon sitten ajatellut töissäkin, että jos joku mun sanoma totuus epäkohdasta ei miellytä, niin nyt mä luulen, että se taitaa olla jo taakse jäänyttä, että mä saisin esimerkiksi rangaistuksen tai puhuttelun siitä, että mä mainitsen jonkun epäkohdan ääneen, koska tämä media-asia, se on ikävää ja se tuottaa paljon myös haittaa, mutta se on valitettavasti se on ollut viimeinen oljenkorsi, että ne ihmiset sitten, jotka on sinne median puoleen kääntynyt, niin se ei ole tosiaan se ensimmäinen taho, mihin he ovat kääntyneet. Mä toivon, että tästä seuraisi hyvää ja sen takia mä oon itse mukana samassa niin kuin, talkoissa, että tarkoitusperä olisi saada niin kuin, hyvää aikaiseksi. Että se second victim, mä en tiedä onko tuttu termi, mutta siis sitähän on maailmalla jo tutkittu paljon ja sitä tarkoitetaan niin, että kun tapahtuu joku potilasvahinko tai tämmöinen, niin se ammattilainen, niin siis sehän ei ole mikään salaisuus, että esimerkiksi Suomessa lääkäreiden itsemurhatilastot on aika hurjat. Niin sehän mulla on itselläni, mä en tiedä tästä suoraa tutkimusta, missä tätä yhteyttä olisi pohdittu, mutta mä itse jotenkin näen sen, että kokemusteni perusteella, että jos sä oot niin nurkkaan ajettu yksin ja sä oot tehnyt esimerkiksi jonkun virheen, niin se hirveä häpeä ja tuska ja pelko, niin ei se ole ihme, että siinä ajautuu sitten tekemään jotain semmoista loputonta ja ikävää. Että second victim tarkoittaa sitä, että meiltä pitäisi olla jokaisessa organisaatiossa sellainen järjestelmä, että jos tapahtuu jotain, niin sulla olisi joku matalan kynnyksen projekti tai prosessi, mihin sä voisit tarttua. Se voi riittää, että sä puhut 10 minuuttia jonkun kanssa. Nimenomaan. Mutta jos ei sellaista prosessia ole tai sitä ei tunnisteta tai sellaisen tarvetta ei ole olemassa tai että ei tunnisteta, että semmoiselle on tarvetta, niin mitäs siinä sitten? Menee hetkeksi nimimerkillä kokemusta on, menee hetkeksi vessaan istumaan ja hengittää syvää ja katsoo peiliin, että nyt eteenpäin ja sitten uudestaan. Toi on kyllä tosi surullista. Noita asioita musta on kyllä tosi tärkeää, että sä nostat ne esille ja puhut vaikka tuommoinen lääkäreiden itsemurhatilastotkin. Että kyllä mä itse tuolla ensihoidossa huomannut ihan saman, että ja ehkä siis nuoremmat kollegat ehkä osannut peittää sitä paremmin, mutta vanhemmat kollegat, niin heistä kyllä alkaa jo näkyä se, että ne haitalliset tavat sit käsitellä niitä asioita niin näkyy, että paljon on alan tai entiset kollegat, ne on sitten myöhemmin niitä potilaita siellä omalla alueella ja eikä välttämättä aina ihan hyvässä merkissä ja merkeissä ja yhdessä saunaillassa joskus istuneena niin sen tarkemmin menemättä työpaikkaa tai muuta, mutta vitsailtiin siitä, että tuoltahan se meidän entinen kollega hyppäsi tuolta talon katolta ja yritti kerran ja toisella kerralla onnistui tai näin. Et se oli jotenkin mulle semmoinen ehkä silmiä avaava hetki se, että sitä ei sitä naureskeltu, mutta se oli sellaista vitsiin Joo, se tuska ehkä kuorutettiin. Kuorutettiin sillä, että se oli vitsailua ja sillä tavalla sitten purettu ne asiat. Joo, ja se aika nopealla, että kyllä mäkin muistan, että tää on se tyyppi, että se teki niin ja niin paljon ja tämmöistä ja sitten sit se teki itsemurhan. Kyllä. Ja sitten vaihdetaan puheenaiheita. Mutta se on varmaan niin tuskallista ja niin kyllähän meillä on paljon sellaisia asioita, mitkä sattuu ja mitkä on niin kipeitä ja myös niin vaikeita korjata, että on helpompi laittaa ne laatikkoon ja sivuun, mutta ei sitä enää voi tehdä. Ja mä luulen, että kun itsekin mä oon 70-luvulla syntynyt, niin mä oon kasvanut sellaiseen kulttuuriin, että laitettiin, peitettiin rumat asiat liinalla. Joo. Ja sanottiin, että tästä ei sitten puhuta asiasta, jonka kaikki näki. Kyllä. Että tuossa on nyt jotain pahasti pielessä, niin tästä ei sitten puhuta. Mutta sitten tämän päivän nuoriso, niin
nehän on sillä, että siis mitä? Että eihän tämä nyt näin ole. Kyllä. Ja se on ehkä se pelastus. Se on ihanaa, koska se on näin, että kyllä nuoremmat ihmiset tänä päivänä puhuu. Ja myös, siis mäkin on ihan innosta soikea, kun mä oon niinku, työterveyshuollossa sairaanhoitaja ja sitten meillä niinku tuoreet lääkärit, ketä tulee, niin ne saattaa ihan jossain sivulauseessa tai kahvipöydässä silleen kertoa, että ei vitsi, että on rankkaa tai on vaikea tai tää oli hankala juttu tai mä tein virheen tai niinku, ihan kuin siinä ei olisi mitään. Tai jotenkin sillä, että se on tosi semmoista, että mä oon kuvitellut, että mä puhun avoimesti, mutta en todellakaan puhu, jos vertaa heihin. Vaikka mä pidän itseäni vielä silleen tuoreena. Mä oon tosi iloinen oikeasti, niin. Että mä kuulen ton, koska mä huomaan, että tää on ihan siis nämä viimeiset 6 vuotta, 4-5 vuotta on ollut tosi merkityksellisiä. Mä muistan, että ehkä 2018 yksi kollega, joka oli ollut ensin mun ohjauksessa ja sitten hän meni eri puolille ja sitten hän tuli takaisin niin samaan työpisteeseen joskus ehkä vuoden jälkeen moikkaa mua, niin hän sanoi, että hei muuten Minna, että arvaa mikä on mielenkiintoinen juttu, että sä oot koko tässä valtavassa organisaatiossa ainoa erikoislääkäri, joka on koskaan tehnyt virheen. Joo. Mä olin silleen, että jes, no niin, kuulostaa. Kyllä meitä epäonnistui. No ei, mutta siis, että mä olin ainoa, joka oli puhunut siis siitä ääneen. Ja se virheistä niin kuin, puhumisen kulttuurihan niin kuin, opetetaankin niin, että senioreiden olisi tarkoitus ensin niin kuin kertoo. Ja meillä on yleislääkärimaailmassahan se on selvä. Se on silleen, että hei, mä en tiedä muuten tästä, mä en nyt muista yhtään mitään tästä asiasta, että avataanpas yhdessä toi terveysportti ja katsotaan. Eli se tulee niin kuin meidän tavallaan siinä kulttuurissa. Mutta sitten taas saattaa olla, että jollain erikoisalalla se olisi niin kuin äärimmäisen häpeällistä, että siellä harrastettiin paljon sellaista niin kuin tenttaamista vaikka, että mikä on sen ja sen niin kuin jonkun kaavan joku osa, mitä sä et niin kuin periaatteessa voi muistaa. Ja sitten jos sä et muista, niin sitten se vähän niin kuin nöyryytettiin tavallaan siitä, että tästä on ehkä jo aikaa, mutta sanotaan, että 15 vuotta sitten oli ihan tavallista vielä. Mutta niin kuin, mä oon iloinen, kyllä se kulttuuri niin kuin muuttuu. Että mäkin olin vähän toivoton tossa jossain vaiheessa, mutta kyllä mun nyt on ainakin jo paljon toivoa. Hei, nyt me kuultiin ihan hirveästi kaikkea tosi tärkeää ja merkittävää, mitä sä oot kertonut. Ja musta tuntuu, että asiaa olisi kauheasti ja voisi tarttua vaikka mihin. Mutta mä ajattelin, että lähdetään nyt miettimään sitä, että miten... ehkä niin kuin mä vähän tartun nyt siihen uupumiseen tai tietyllä tavalla siihen, mitä sulle itselle henkilökohtaisesti kävi ja miten sä sieltä niin kuin nousit. Mitkä asiat teki tai vaikutti ja vaikuttaa edelleen siihen esimerkiksi, että sä pystyt niin kuin tällä hetkellä tekemään töitä täyspäiväisesti ja täyspäisesti ehkä. Eli melkein. Siis itse törmäysvaiheessa ei mitään toimintaa tapahtunut missään. Siis mä en siis silloin nukkunut enkä syönyt, se oli aika outoa se 2 kuukautta siinä. Ja silloin mä en tajunnut varmaan edes vielä mitään, mutta sitten kun mä aloin tajumaan, niin ensin oli semmoinen epäusko, että ei ole mahdollista, että tää on nyt joku vitsi tai tää on joku painajainen tai jotain. Ja aina kun mulla tuli tämmöinen joku tunne, niin saattaa olla, että mä sitten 2 viikkoa vaan makasin sohvalla sen ajatuksen kourissa. Ja sitten seuraavaksi tuli häpeä, että mä oon siis tää on niin noloa ja niin hirveetä ja mä en voi ikinä enää mennä mihinkään ihmisten ilmoille ja se oli se vaihe, kun tuntui, että olisi parempi varmaan vaan deletoitua tästä maailmasta. No sitten siinä ympärillähän siis perhepoloinen oli ihan, että what, että mitä täällä tapahtuu. No sitten kaikista tärkein oli mun henkilökohtainen henkilöesihenkilö. Ja se oli aivan uskomaton. Se osoitti alusta asti siis, että se välittää musta ja että mä oon arvokas ihminen. Ja se oli jämäkkä. Että jos mä yritin jotain surkeusesitystä selittää, niin se vaan sanoi napakasti, että milloin on ne tapaamiset, että lääkärin vastaanotolle ja sitten sattui niin hyvä tuuri, että myös oli hyvä työterveyslääkäri. Ja se työterveyslääkäri oli semmoinen vähän kokeneempi. Et mä tiedän, että tämä on myös erityisosaamisaluetta, niin kuin moni muukin, niin tämä uupumisen tunnistaminen. Ja kun hän kuuli mun tarinaa, niin hän oli ilmeisesti sit heti hiffasi, että tämä on tämmöinen vähän pahempi, hankalampi keissi. Että mulle tuli heti aika pitkä sairasloma. Ja
aika lailla sit aina vaan jatkuu ja jatkuu. Ja se niin kuin tarkoittaa sitä, että mä olin siis muistaakseni puoli vuotta niin kuin ihan sillai, että mä en edes käynyt töissä lounaalla, niin kuin, mikä oli se next level, mutta mulla niin kuin lähimuisti ei toiminut ja mä en osannut keittää kahvia, että se meni tämmöiseksi. Mutta sitten se lähiesihenkilön, niin kuin, että se ei hylännytkään, se ei nauranutkaan, se ei niin kuin pitänytkään mua niin kuin epäonnistuneena surkimuksena, niin kuin mä itse pidin. Vaan se oli tosi semmoinen niin kuin jämäkkä ja lempeä ja ymmärtävä. Ja sitten samaten se työterveys, se oli varmaan tässä lempeys niin kuin se homma. Että kun mä olin itselleni täysin epälempeä, mä en ikinä en edes tunnistanut sellaista sanaa koskien itseäni. Kyllä. Niin sitä niin kun ne kaikki, mä en tiedä, kai mä olin joku oppikirjaesimerkki tietystä tyypistä, mutta kun ne kaikki jotenkin oli semmosia hirveän lempeitä ja hyväksyviä. Ja sitten kun mulla alkoi siinä 3 kuukauden kohdalla se psykoterapia, niin mulla kävi järkyttävän hyvä tuuri. Se on niin kuin 3. niin kuin persona, joka tavallaan tunnisti tämän kokonaisuuden ja hänellä oli sama juttu, että se oli se lempeys ja semmoinen niin kuin riittävyys ja tämmöinen niin kuin teema. No sit aluksi mä suoritin sitä toipumista tietenkin kuuntelemalla erilaisia kirjoja ja Maaret Kallion kirjoja ja muita. Ja sit mä vähän niin kuin hukutin itteni siihen turvalliseen niin kuin psykologiaan liittyen tähän uupumiseen. Ja ensin se oli sitä suorittamista, mutta sitten mä tajusin, että mitä tää vaatii, että mä uskon, mitä nämä tyypit sanoo. Se vaatii irtipäästämistä. Eli se oli ehkä se vaikein. Ja mä jouduin seinää vasten sen kanssa, että jos mä aion jatkaa niitä tiettyjä tavoitteita olla kaikkea, olla tosi pystyvä ja täydellinen monessa eri, tai siis en mä täydellinen ollut, mutta mä tavoittelin sitä siis ihan epärealistisessa mittakaavassa asioissa, että se suorittaminen oli aika voimakas ilmiö. Mä en tiedä mistä se oli tullut, kun mä en ole alun perin mun mielestä, mä en ole syntynyt suorittajaksi, mutta voi olla, että mun työorganisaatio ja se, just se kulttuuri on ehkä ajanut, että pieni alemmuuskompleksi ja sitten se, että yritän vähän lisää, sit vähän semmoinen vähän pieni dissaus tulee jostain välistä, niin sitten se ajo. Ehkä se pystyvyyden kulttuuri, että jos on puuttunut se inhimillisyyden puoli siellä, että ihminen, että sulle ei tee virheitä, se ei ole luonnollista. Etkä se voi väsyä, eikä se tarvitse käydä pissalla, eikä se tarvitse syödä ja näin. Niin sen kun mulle joka puolelta äänikirjoista, työterveyslääkäriltä, lähiesihenkilöltä ja sitten tältä psykoterapeutilta niin tuli tätä viestiä. Niin sitten mä olisin, että ei saakeli, että onkohan nämä oikeassa. Ja sitten semmoinen irtipäästäminen, että korttipakka on nyt levitetty. Ja tosiaan siinä kohtaa on onnellinen, että mun perhe pysyi mukana tässä. Kyllähän ne oli ihan shokissa, mutta sitten se oli tärkeää, että mua ei tavallaan hylätty, koska mä olin toimintakyvytön. Eikä ollut mulla ei oltu vihaisia siitä. Mä olin musta tuli tosi herkkä sille, että jos joku pikkurillinkin verran sanoi jotain, niin musta tuli vähän semmoinen hysteerinenkin, että joku antaa mulle palautetta tai vaatii multa jotain, niin musta tuli semmoinen, niin kuin mä kammoin sitä. Että se kävi semmoisen prosessin ja tämä ympäristö itse asiassa, missä me ollaan nyt, niin piti valita semmoinen ympäristö, mikä merkitsee, niin tämä on tavallaan ehkä kuvastaa mulle sitä, että silloin kun mä olin sit sairauslomalla ja kun mä lähdin toipumaan, niin mun piti lähteä kysyä, että kuka mä oon ja mitä mä haluan ja mistä tässä on kyse. Niin mulla oli mahdollisuus mennä yksin mökille. Ja aluksi mä en ottanut edes koiraa mukaan, koska mä en vaan pystynyt antaa kenellekään mitään. Ja siellä mä sitten kelasin, mä saatoin maata koko päivän sohvalla ja tuijottaa kattoa. Ja sitten se hissukseen mä aloin jaksaa mennä vähän ulos ja sitten mä rupesin käymään luonnossa. Ja sitten mun piti vähän käydä ittenikaan. Ei ole mitään vakavaa hätää, mutta mä kuvittelin aina, mulla on toisella olkapäällä se tyyppi, joka yrittää piiskata. Ja sitten toinen on se lempeä, eli sen terapeutin ja sen työterveyslääkärin ääni. Ja sitten kun mun järki sanoi, että se kiltti lempeä ääni on se, joka on oikeassa. Mutta sitten kun tämä toinen oli se, joka musta on ollut aina, niin niiden kanssa sitten käytiin sitä keskustelua. Ja, eli mun piti heivata seinään myös siis tämmönen
urheiluranneke, Joo. joka piiskaa tekemään lisää, koska mun psyyke on niin hassu, että se niin kun kuunteli sitä ja sitten mä rupesin niin kun kuuntelemaan, että miltä musta tuntuu ja mitenköhän mä oon nukkunut ja miltä musta tuntuu, kun mä kävelen. Et siinä alussa kun mä en pystynyt nukkumaan aika monen pitkään aikaa, että mä oon vasta nyt alkanut hyviä yöunia niin kuin nukkumaan. Onneksi olkoon. Kiitos. Kuulostaa hyvälle. Joo, se on aivan ihanaa. Niin sit mä opin niinku kuuntelemaan, että miltä mun kehos tuntuu, kun mulla oli tavallaan ollut vähän niinku päinvastoin, että ihan sama miltä musta tuntuu mun kehossa, niin mun on silti tehtävä töitä ja jatkettava, niin mun piti harjoitella. Mä kuulen, että aika paljon sä oot tehnyt itse, niin kuin itse kääntynyt siihen itseenpäin, kuunnellut itseä, että mitä omassa elämässä, miten mä voin tehdä tälle asialle. Mutta onko jotain muuta, mitkä ei liity niinku sinun omaan tekemiseen, mitkä on auttanut sua? Niin sä puhut sitä esihenkilöstä, että hänen ja muidenkin näiden ihmisten lempeys, että se on ollut tosi merkittävää. Ja ehkä nyt vielä työkontekstissa etenkin. Toki mä niinku erota sinänsä, että nämä muut ei niinku liittyisi työhön, koska kaikki liittyy kaikkeen. Että se, että sulla on niinku lempeä, sun perhe pysyy sun tukena, sulla on näitä eri tuki. Joo. Tai siis psykoterapia ja sitten työterveyslääkäri, Joo. jotka on oikeasti sanomassa, että nyt ei ole aika. nyt niinku ollaan tämmöisessä shokkivaiheessa, että nyt ei voi tehdä töitä. Ja se työkaverikin, sekin nousi sieltä esille, että sekin oli merkittävä, että hän sanoi, niin se ei nyt ehkä ihan tähän uupumiseen, mutta et sä et voi olla täällä, kun sulla on tullut tämmöinen tilanne. Joo. Mutta sitten sinne työpaikalle. Joo, no siinä vaiheessa itse asiassa, sitten jossain vaiheessa se oli ensin se sama esihenkilö, ja tuli toinen ihana esihenkilö, ja tämä ihanuus tulee siitä, että ne on mun omalta erikoisalalta. Ja sellaista ihanuutta ei ole välttämättä ihan hirveän niin kuin yliedustettuna siinä organisaatiossa, missä on tottunut työskentelemään, ja se on just nämä lempeät arvot. Ja mua pelotti mennä ihan hirveästi töihin, ja mä mietin jossain vaiheessa alanvaihtoakin. Mutta sitten mulle rakentui, mä totesin, että mä en uskalla mennä samalle niin kuin työnantajalle niin kuin täysillä töihin, ja mä muodostin itselleni tämmöisen palapelirakenteen. Eli mulla on itselläni niin kuin nyt tavallaan 3 työtä, ja sitten mä päivystän keikkaa tekemällä. Et mä päivystyksessä fyysisesti työskentelen kouluttamassa, ja kun se koulutus on mahdollistettu, mulla on tavallaan niin kuin tietyt asiat, mitkä mä koen, että mistä mä voin antaa paljon, ja mä oon saanut mahdollisuuden tämän esihenkilön niin kuin kautta tehdä sitä työtä, mitä mä koen tarkoitukselliseksi, ja mä tiedän, että siitä on myös organisaatiolle hyötyä. Niin mä oon niin kuin saanut mahdollisuuden tehdä niitä, ja mä oon saanut sille kehittämiselle myös niin kuin mahdollisuuden. Ja se on jotain sellaista, mitä ei niin kuin tavallisesti saa eikä aikaisemmin saanut. Ja sitten kun se on vaan osa-aikaista, niin sitten se toinen työ, mitä mä teen, se on sitä potilasturvallisuusasiantuntijatyötä, niin sitä mä teen etänä kotona. Ja silloin aluksi mä saatoin, että mä en jaksanut. Mä olin ihan poikki, ja mä tein vaan niin kuin 3 tuntia, ja sitten mä olin, niin kuin, että mä sain tavallaan kuunnella sitä. Ja mun aivot lopetti toiminnan, että se palautuminen kesti siis todella pitkään. Et nyt mä pystyn tehdä siis pidemmän vuoron ihan täysillä aivoilla. Mutta siitä on kulunut aika kauan aikaa, mutta mä koen, että meillä ei ole sellaista, kun mä haluan olla julkisella töissä, niin mä en uskaltaisi. Et esimerkiksi jos joku kysyy, että no voisitko mennä vaikka terveyskeskukseen tai päivystykseen ihan niin kuin täydellä työajalla, niin en uskaltaisi mennä. Että mä pelkään liikaa sitä, että se vie mut mukanaan, ja sitten ne niin kuin kliksahtaa mun päässä taas ne vanhat rattaat. Että mulla on nyt niin kuin tosi hyvä olla. Mä koen, että mä voin tehdä vaikuttavaa työtä, mutta sitten se kuormitus pysyy maltillisena, ja silti mä saan pitää kosketuksen sinne päivystykseen. Se on mulle niin kuin kaikista tärkeintä. Mutta sinnekin mä oon palannut vasta tekemään noita ihan niinku vuorokeikkoja niin vasta siis vuoden alusta. Että sitä ennen mä olin vaan päivällä. Onko sulla edelleen jotain kontaktia tai säännöllistä esimerkiksi just psykoterapiaa, työnohjausta? Onko jotain, mikä tukee sun niin kuin jaksamista tai auttaa sua pysähtymään ja reflektoimaan? Mulla on vuoden loppuun vielä se psykoterapia. Ja sitten mä niinku oon miettinyt, että mä varmaan sovin niin, että mä voisin tavallaan, useinhan on mahdollista, että silloin tällöin tyyliin voi semmoisen mitä kuuluu, missä mennään puolen vuoden välein. Ja mä ajattelin, että mä ehkä itselleni järjestän semmoisen väkisin, että mä sovin, sit kun se loppuu, niin mä ajattelin, että mä sovin silti sinne puolen vuoden päähän.
Koska sitten jos jotain outoja asioita alkaa tapahtua, niin mä en ihan aina niin kuin luota enää silleen mun omiin aivoihin, koska ne päästi tämän homman niin kuin aivan käsittämättömään tilanteeseen. Ja mitä lähimmäisiin tulee, niin ihan sama mitä ne sanoi, niin en mä mitään niin kuin uskonut. Että vaikka mä tein kuinka paljon töitä, niin mä vaan suutuin. Niin. Eli tavallaan oma itse. Aivojen medialukutaitoharjoituksia pitää tehdä. Että mä oon nyt niin kuin mielestäni kartalla, mutta kyllä mulla hyvin herkästi, että mulla saattaa esimerkiksi, jos mä saan vaikka luen jonkun uutisen, sote-alaa koskevan uutisen, jossa mä koen, että on jotain nyt ihan, ei näin voi ja tässä pitää nyt laittaa, niin mun lähtee semmoinen hirveä ralli päässä. Ja sit mun pitää niinku päättää, että lähdekö mä vaikka somessa keskustelemaan tästä vai sivuutanko mä tämän, mutta mun pitää olla niinku kartalla, mitä tapahtuu. Et muuten ne vie syövereihinsä, että mulla on jotenkin semmoinen intohimo niinku yrittää vaikuttaa asioihin niin paljon. Kyllä. Jatkuvaa sitä reflektiota ja tarvii. Kyllä. Se kuormittaa aika paljon, että mä sit kuuntelen musiikkia ja mulla on ihan semmoinen, että no niin nyt peli poikki. Sitten mä laitan jonkun tietyn musiikin ja sit se niinku pakottaa mut tavallaan pysäyttää sen ajatusrallin. Kuulostaa hyvälle metodille. Mä jatketaan tästä vielä vähän eteenpäin, mutta mun on pakko verrata niin kuin mielen tietyllä sairastumista tai siitä, kun me puhutaan hirveän paljon siitä, että mä oon tai jotenkin semmoisessa sitä tarinallisesti sitä, että että mulla on vaikka hyvä resilienssi tai minä olen tällainen tai näin, että kyllähän, tai että minulle ei käy näin tai niinku semmoiset, että mä itse ajattelen jotenkin, että kyllähän ne muuttuu meillä niinku elämän myötä ja asioiden myötä ja tämä terveysala ja ihmisten kanssa työskentely ja vaativia asioiden kanssa työskentely on varmaan iso asia ja vuorotyö, mikä altistaa sille. Että jos ajattelee vaikka, tai niinku, että sanot, puhutaanko me samalla tavalla silleen, että mulla on niin hyvät luut, että mun jalka ei voi murtua. Tai eihän me puhuta tällä tavalla vaikka, tai ainakin harva. Niinku, että samalla tavalla tämän mielen asiassa, että mä ajattelen, että kyllä mikä tahansa mieli voi murtua. Mutta toi oli just siis, mä olin eri mieltä. Niin, eli niinku, että meidän kulttuuri oli sitä mieltä, että se ei ole mahdollista, mutta se on täysin absurdia. Joo. Ja se on tässä se, mikä mut sai niinku todella hämilleni. Joo, niin. Todella outoa. Ymmärrän, niin totta kai, koska se ympäristö on antanut ymmärtää, että tämmöistä ei voi tapahtua ja tämä ei ole niinku todellista tai jotenkin oikeaa elämää tai mitä se sitten. Ja jos niin tapahtuu, niin ne on niinku niitä luusereita ja kyllä. Kyllä. Että sanotaanko me niistä, kellä murtuu jalka, että se on luusereita tai ajatellaanko me niistä, että no sekin nyt meni murtuu jalkansa. Aivan. Niinku, että samalla tavalla se on kyllä, onneksi näistä puhutaan toivottavasti tämä asia. Niinku. Mutta nyt ihan lopuksi mä vielä pyytäisin sua mielikuvittelemaan ja ajattelemaan, että ei ole rajoja. Ja jos maailma olisi semmoinen, että ei olisi rajoja ja ei olisi esteitä, niin mitä sä tekisit, että nämä asiat, mistä me ollaan tänään puhuttu, niin muuttuisi vielä paremmaksi tai että me jaksettaisiin paremmin töissä ja ei tulisi uupumisia ja kaikki voisi hyvin? Mä varmaan niinku, jos ei olisi rajoja eikä rahasta pulaa, Joo, ei mitään rajoja. Saaks käyttää ihan semmoisia niinku mahdottomia ajatuksia? Ehdottomasti. No sit mä niinku varmaan monistaisin tietynlaisia ihmisiä. Mua voisi olla ehkä muutama, mutta ei kukaan jaksa mun höpinöitä aina kuunnella. Et sit mulla on muutama tosi hyvä tyyppi, jotka mä tiedän, jotka on niinku todella, ne näkee tämän tämmöisen kokonaisuuden ja potilasturvallisuusmaailman ja vuorovaikutuksia bla bla. Hoitajia on kollegia niinku mulla paljon kanssa työkavereina, niin mä tietyn jengin niinku monistaisin. Niin monta, että mä voisin niin jokaisen työpisteeseen laittaa sinne tyypin, joka on siellä pyörii koko ajan. Se ottaa vastaan sinne uudet työntekijät semmoisella lempeällä ja myötätuntoisella asenteella. Se perehdyttäisi ne, se järjestäisi sinne kahvihetkeä ja sitten se juttelisi arjessa niin kun tästä ilmapiiristä ja tästä kulttuurista. Sitten se järjestäisi jonkun protokollan, missä lukee vaikka, että olen kello 11 joka niin kuin päivä tässä huoneessa tavattavissa, että voit tulla juttelemaan mistä tahansa asiasta. Ja sitten sinne tulisi muutamia protokollia itsestäänselvyyden tapaisesti. Esimerkiksi jos näet tai osallistut potilasvahinkoon tai epäilet sellaista, niin sitten kuuluu toimia näin. Joo. Sitten tulet juttelemaan ja mitä sitten tehdään. Ja niin kuin, että siitä tulisi itsestäänselvyyksiä. Perehdytys olisi itsestäänselvyys, inhimillisyys olisi itsestäänselvyys ja olisi niin kuin sellainen matalan kynnyksen homma.
ja sitten tietyllä tavalla niin siihen arjen toimintaan semmoiset turvalliset elementit. Niin mä varmaan tekisin niin kuin silleen, ja sitten mä uskoisin, että jos se ympäristö olisi sellainen, niin sitten ihmiset haluaisi tulla myös töihin. Ja sitten meidän kaikki ongelmat ratkeisivat. Kaikki ongelmat ratkeisivat. Joo, kuulostaa tosi hyvälle. Mulla tuli tossa sellainen ajatus, mitä mulle ei aikaisemmin tullut, eli olisi työpaikkakuraattori. Joo. Että se oli niinku mahdollista vaan kävellä, mennä sinne. Mutta tässäkin on stigmaa. Mä esimerkiksi muistan lapsuudesta, että kuraattorilla käy ne ongelmalapset. Ahaa, okei, niin just. Eli tavallaan sitten se, että se tyyppi olisi siellä niinku jengissä messissä, että se ei ole siellä huoneessa X, minne ne ongelmatyypit menee. Hypätään, niin. Laitetaan ne ongelmat sinne huoneeseen. Niin. Vaan että tavallaan, että se olisi, että kun sä tuut töihin, niin sä näet sen tyypin. Kyllä. Ja sä heti, niinku, että se antaa sen ensivaikutelman siitä. Hei, kiitos. Tässä oli tosi paljon asiaa ja varmasti olisi voinut jatkaa vielä, mutta tuleeko sulle mieleen jotain, mitä haluaisit jakaa tämän podcastin kuuntelijoille? Eli ehkä mä luulen, että jos varsinkin ihmiset, ketä miettii näihin asioihin, niin semmoinen joku yksi tai pieni asia, mitä haluaisit, että ihmiset muistaa tai... No ehkä niinku semmoisena aasinsiltana tai ongenkoukkuna, että jos jollekin tuntuu vaikealta, niinku, no jos kuuntelee tätä, niin todennäköisesti näitä asioita on miettinyt. Mutta mun mielestä semmoisille koville jätkille ja koville muille, niin kuin mä oon yleensä sen potilasturvallisuuskortin vilauttanut, että jos sitä kautta lähtee liikkeelle, että halutaanko me tehdä potilasturvallisesti työtä, niin tää kuuluu siihen pakettiin. Ja että vaikka mäkin oon pitänyt itseäni kauhean kovan muijan, niin tässä ollaan. Ja musta toi, jos joku on kovan muijan merkki, että sä oot tässä ja kerrot näitä juttuja. Niin. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos, että sain olla.